lopuisi menotosta, vaikka mulle markoilla maksettais. Vaikka mun eteeni toisia putkia pitemmillä nippailla tarjottais. Siitäkö miehen maineen on saanut, oon minä miehiä teevannut. Enhän mä kehu, mutta saatana soikoon, monen pojan runko on ruutissut. Ja siitäkös vaihturin nimen on mä saanut, kun olin minä onneani etsinyt. Enhän mä kehun, mutta saateri soikoon, monen likon sydän oli sykkinyt. Kyllä mä luopuisin heilastaani, eikä se paljoa maksakaan. Heivinsä ottamalla hyvän mummon laittamalla, olenhan mä vaihturi luonnoltaan. Ja kerronhan vielä kerrottavan, vieläkään miehet on mittanneet. Pienelle ei pahoja ja isolle ei arkoja, tämän kylän miehet koskaan olleet.